Okei, eli tämä video on kokonaan tästä tankista. Eli tie 9 venäläinen laittankki, josta seuraava sitten se 10 laitti. Ja katsotaan näitä pelejä, eli mä grindaan tätä tankkia, niin sen takia näitä sattuu olemaan. Eli tämän näköinen, mulle ei ole mitään kamoja tässä kiinni, koska tää nyt ei jää talliin, ja sitten mulla on, tässä on täyvä puolta tässä APC ja suoraan, niin basic kuula, sitten mulla on premeja muutama mukana ja muutama high explosive. Ja mun perussetti toi. Ja katsotaan minkälaisia otteluita, meinaan, en muista, tästä on, näitä on nauhoitettu jonkun ajan sisällä. Eli näin. Ja nyt olemme siis Paisissa, ei todellakaan ole mun lempikenttiä. Tää voisi olla kiva hevillä, mutta niin harvoin pelaan heviä, että... Joo. Ja alkuun lähdetään keskelle, noita ensimmäisenä high explosive putkeen, jotta... niin, ja sitten vaan, että jos sattuu olemaan manuaalitähtää, siis ehkä en auttanut. Kato, 709. Hei! T44 silleen kauhean. Tää on sellainen kohta, minne voi siis kokeilla mennä. Aika iski. Ja ei pakosti estu mikään hirveä peli. Eli se, että kannattaako tänne mennä vai ei, niin on ihan kysymysmerkki. Toinen vaihtoehto on mennä jonnekin tänne kämpimään laitilla. Meillä on täällä etelässä eteen mitään, kun nämä takia. Tässä vaan, jos vihollinen tulee täältä, pääsee tänne asti tai sitten tänne asti, niin tässä käy tosi huonosti. Eli tässä pitää luottaa tiimiin, jos tänne menee. Ja tiimiin luottaminen on tässä, no, kaikki tietää, miten siinä käy. LHM halusi apua tonne. No, käydään. Tuossa on vielä siis 10 laittaakin. Lähelle. Mut tässä voi tulla monesta suunnasta kuulaa, mutta tää nyt tietysti pystyy ampumaankin monen suuntaan. Eli vähän niinku... Niin ja niin, että kannattaako tänne tulla alkuun vai ei. Ja alkuun voi tietysti tussahtaa, jos... Mitä nyt tulee? Oi! Auto ei meillä olisi olemaan osunut, mutta manuaalitehtävä se on. Kyytti ampuu sinne. Hyvä. 4-0. Se lupaa hyvää tästä näin. Silloin ei pääse tonne ihan... Tänne. En osunut. E4. Hyvä, että se ampuu mua. Tuolla edelleen tuo patsatti. Mielhoa mä osuin siihen. Osuisinko minäkin? No en. Ja 907 tuli. Nää lähtee tätä kautta. Okei, siellä on kaksi sellaista, mitkä pystyy tekemään tosi paljon tuhoa. Plus pohjoinen meidän, eli mä voin mennä silloin täältä. Näin mä tässä päätin. Nyt siinä vaiheessa, kun mä haastaa tuolta nämä haastaa. Tämän mä pääsen selusta. Se on se idea. Hitto, se on huonosti. Ota sitten tää ekana pois. Joo. Ja sitten vapaat expot. No, ei osunut. Se on kuollut, eli sitten näin seuraavien selkään. Missäkö se ei neuvon neuvon? Ah, siellä maha, missä painetaan. Voi voi. Tila. Ai itto, mä menin itto vähän huonoon kohtaan. Mun piti mennä sen taakse. Mut tää nyt käy kans ihan hyvin, mut sieltä tulee toi prototyyppi vielä. Kimppuu.
Ja nyt on ongelma. No mieluummin ammun tota, koska sen mä saan. Vähän huonosti ammuttu. No. Sitten olisi prototyyppi vielä. Aivan noita penetteitä, mutta voitta. Eli tällainen ottelu tästä kaitasta, niin no joo. Oikeastaan ainut fiksu, mikä tässä oli, niin se koukkasi vaan, kun ne lähti täältä hyökkäämään. Ne hyökkäsi sitten tätä kautta. Ja pitäisikö tämä muuta ollut tässä? Mut, niin. Mä en luvannut enää mitään hyviä pelejä. Nämä on pelejä. Seuraava. Ja Mountain Ass. Pääs. Siis, anteeksi. Ja tossa lightweightilla. Tää kun näyttää hyvin venäläiset ja tyylikkäät valvonta kaikin puolin. Ja Mountain Pass, tästä tietysti monta reittiä mihin voi lähteä, mutta yksi on ylitse muiden. Eli omaa pelituulia noudattaen, niin vaikka en muista tätä leppaa, mä lähden tänne. Tänne näin spottaamaan tai tappelemaan tähän alas. Jompikumpi. Eli toi, näin miten aina. Eli se vaan on näin. Eli mitään tulihan pitkittämään ottelua, kun voi vetää suojaan tyylillä, ottaa jumalattomat expot tai kuolla nuorena. 4-9, toivottavasti se ei osu muuhun. Noin, ja sitten niin lähelle tätä seinustaa täällä, että mua ei voi ampua täältä. Se on se idea. Veitsistä vastaa 1-2. Vastaa mun tankki. Ja nyt tuli joku kylkeä. Aha. Enemmänkin. Saanko luonnottua? Sain. Hyvä. Seuraava. Hypätään päälle. Ei kuo. Kuoliko? No ei kuollu. Aivan paikka. Nyt se kuoli. Noin. Hengissä 3 minuuttia. Jos sitäkään alusta. 1200. No ei ihan niin paljon. Melkein 1200 ja melkein 1000 spottia. Hyvä peli. Minun mielestä. Aivan loistava. Ja en tiedä miten kävi, koska en ole nauttanut tätä loppuun asti, mutta näin tätä peliä pelataan, kun pelataan minun. Alright. Seuraava olemme Mulovan kanssa mielettömän hyvä matchmaking. Eli mä olen top tier. Tää on tosi outo laittaa käällä vieläkin mulle. Ja tässä heti alkuun mä yleisesti, jos mä oon laitilla ja mä oon ne aloituspaikat, mä etän tästä ottaa spotin. Oli sitten kumpi puoli tahansa. Ja kuten aina, mä laitan high explosiven ensimmäisenä, koska todennäköisesti tulee scoutti vastaan, jos vaan mun sitä yleistä läpi, niin sitä sattuu. 9-2. Aha. Kumpikaan ei väistä. Kumpikin oli itsepäisiä. Ja katsotaan, mitä saadaan näkyviin. Konsonantti. No ei osunut kunnolla. No ei se mitään. Saatiin sitten kumminkin niin vähän damakea. 9-2. Ja sitten minä. Mitä toi elkki tekee? Mulla on tykki toinnissa ajamoja, eli jos hyvä tuuli käy, niin mä kimmotan. Jos hyvä tuuli käy. Noin, siitä ei tullut mun spottiin. 9-2 ja minä kietän tässä. Vastaan niiden LTTV. Totte 30 ei ole kovin kiva ottaa naamaan. Siitä tykki ton ehdinkaan. Muut kuin helskatikalla tuolla. Sitten pääsen spottia lisää. Eli tarkoitus ei ole ottaa mitään massiivisia spotteja tähän alkuun, vaan siis sen verran mitä sitä saamaan. Ja
sitten kato, se meni siihen. Mä otan voimin mieluummin ton pois, sillä on vähemmän hipareita. Noin. T92 lähti liikkumaan. Aha, tuolla on vaan enää T44, eli tuolla eli nollalinjalla, niin mä voin lähteä etenemään voitelta siellä. No muutama kämppöi niin kuin aina, mutta se on ihan sama. Mieluummin nykäsee tätä T10 takapuoleen. Se oli ketuosa. No nykitään sitten tykki toinen takaosa. Senkin käy jäytäydy. Sitten voi lähteä ammojakin paljon helpommin. Käyn sitten välipöytä putkeen. Luoja, kun mä en osaa ampua enää tässä pelissä. 13.90 tuli haastamaan mua. No niin, sitten tilajyöti. Jaha, joku ampuu mua. Parempi kuin että tähtää on, kun vaan autoihin, millä ne menee läpi. Autoihin pitäisi poistaa. Base Capture. Nyt on pieni ongelma. Eli tässä vaiheessa mä ilmeisesti tajusin sen, nyt on base ongelmissa. Anteeksi. Ja lähdetään ajamaan sinne suuntaan. Ja Scorpionista spotteja, hyvä. Okei, mitä täältä löytyy? Mitä täältä löytyy? Modi. Noin. Siellä on hookki hyvin vähissä hipoleissa, se voidaan hakea pois. Ja sit olisi 13.90 puolella. Söitte vähän samaa kuin minä, mutta ei tarvitse. Tuon autolaadeen on kanssa kiva tehdä, jos olet pelaamaan autolaadeen, että lähtee tuollaisen kimppuun tai niin kuin toisen kimppuun pyörittämään, että kuinka pitkäksi aikaa ja juoksemaan perässä, jotta niin kuin lipasta itseään. Mutta mä en tykkää autolaadeista. Se on vaan niin kuin pois tieltä. Toinen pyörimäsi jo. Jaha, saatiin artista. Mutta kojattiin stummin vahinkoa, että päästään liikkumaan. Siellä on 90 erkki ja täällä jossakin on aletet. Niin kuin mä sanoin, auto ei meillä osu ihan liian helposti. Kun ei tarvitse juurikaan tähdätä, niin osuu ja menee läpi helpommin kuin tähdätessä. Ja? Tota en tuskin saa enää kiinni. Joo, en. No missäkään se elkki on? Elikkä tää jos mikä oli kiva ottelu. Käytännössä ei juurika pysähdytty ja aina oli jotain tekemistä. Otti spottia tai tapeltiin. Ja mulle jäi vielä HP. 282. Tällä hetkellä. Ellei sitten se elkki tee jotain. Mä en muuten tiedä, onko toi elkki niin autolaari vai ei. Hajuakaan. Ihan väärä paikka. Okei. Okay. Arvioin väärin. Mutta siis tällaista on kivoja otteluita, missä pääsee oikeasti liikkumaan ja tekemään. Victory. Lightbetti seljäs, eli tää ottelu on minun ja Piipan kanssa. Ja Selina Ghosti. Eli tää on toka päivää, kun mulla on tää peli taas 9 kuukauden tauon jälkeen.
Niitä on silloin nauhoitettu, pelattu ja nauhoitettu sitten 22. päivä 8.2018 on nauhoitettu, mutta on pelattu silloin tokana päivänä, eli niin. Pitäisikö olla aggressiivinen vai ei? Tuolla on Hawk 12. 13.90 LTP. Täällä on hyvin kaikkea kivaa pientä. Aha, ne meni hyökkimään. Jos menis vaikka niiden takapuoleen. Jos osas ajaakin, niin se olisi ihan kiva juttu. Kumpi sotta aikana? Jätä sitä, vaan olisiko toi 13.90 tai jotain muuta. Tuo 5 nyt on. No joo, ei tästä. Yrittään saada jostakin sen verran, että pystyisi vetäisi siihen laaki. Ei. Mä en tiedä, mikä maailman loistavin pelaaja, mutta se, että vielä on hyvin kankeena tää pelaaminen tässä. No niin, nyt eli se näkyy, että tää on niitä tokapäivää. Tokapäivää pelaamassa koko peliä. Ja sitten se olisi T92E2, en tiedä yhtään mikä tankki se on. Ei tänä päivänä kannattaa mikä tankki se on. Ja yppä päälle! Ei ihan. No, CDC tiputti, mutta ajattelin, että mä olisin päässyt sieltä jollain tavalla pyörimään vaikka sen päälle tai muuta. Ei sentään. Joo. Kymppitön pätsäkki. Mulla ei HP:ta. Joo. Mitä mä teen? Hyökkään päälle tietenkin. Ei sentään. Ajan kiveen. Ja standard B. Au. Se ehti ekana. Mut hei, kiva ottelu, vaikka standard P9 ja silti apu kultaa auta. Kiitos piivan. Mä saan spotit sit vielä. Tää oli kiva ottelu. Ja sit jaktaikoja ette varmaan muuten mun videossa hirveesti nää, koska on itsellä ollaan menossa Hetselissä. Jossa olisi oikein linjaa, eli tähän nelosessa. 414. Viis, neljä, viis. Ei palannut loppuun. Automaattisammutin ehkä tästä nopeas olemi. Neljästä, neljä, kaksi. Eli piipa tekee tässä aika hyvää tuhoa. Vaikka se tappoi vielä ole. Ai itse. Tappoi vielä hirveän montaa oo. Yksi vastaa se, mikä tappoi mut. Mutta no, se on parempi pelaaja. Sitten laittaa vähän nopeutta lisää. Siinä on joltakulta lähtenyt hattu. Ehditäänkö enää mitään ampumaan? Ei. Mutta tämän näköinen on jaktaikoinen vielä. Tämä otto on teillut mikä maailman pajas, mutta tämä oli kiva. Pääsi tappelemaan niin laitteja vastaan ja muuten. Siinä oli yksi taas laite itse. Okei, eli Live Oaks ja Standard Battle. Ja edelleen T-54 Lightweightilla. Tavallinen 54 on hyvä tankki kyllä, ettei sen puoleen. Ja tässä on muutamat hyvätkin paikat. Tuota, niin
niin lightweightilta. Ja mun lightweightissa ei ole pinokkeita. Se on Coated Optics Stubby ja sitten Rammer. Eli tää on tehty enemmän tappelemaan kuin spottaamaan. Eli Coated Optics on se, että aina lisää vibrangeja ja sitten rammeja, eli latausnopeus on nopeampi ja stabilisoitu toi liikkeestä tarkempi ampua. Ja no niin, nyt mennään sitten samaan aikaan. Joo, help. Ja mä itse ajan tässä, niin kuten näkyy, niin aika lähellä reunaa, niin että mä saatan nähdä, jos täältä joku tulee. Sen takia mä en vedä ihan tässä, en alkuun. Mun nyt mun on totta kai pakko liikkua tänne alemmalle kohdalle, että ei tule osumaan. Ja tästä on hyvä käyttää kantepia, jos sitä on. Jos ei, niin kato. Onko se vapaa keksua? Tuosta mäkään en dingaa. Kaksi laukausta ihan vapaata. Ja vapaata iistaa sinne. Ja sitten nopea vilkaisu, ei näe ketään. Ei näe ketään. Noni, nyt näkyy. WC-1111. Ihan hyvä ysitilainen hevi. Ei pysty ampua tästä. LTTP löövee. Onks toi yksi? Nyt mä yritän katsoa vähän sen noista vaunujen läpi ja muualta näkyisikö mitään. Ja sitten löytyisikö täältä kohdetta, missä on toi Proketto ja löyve. Proketosta en osaa sanoa siis yhtään mitään, se on joku tankki. Joo. Näkyisikö niitä joskus silloin kun ne ampuu tai muuta. Jep, jep, menossa. Mutta oikein hyvä idea kyllä, niin tuolta Skodalta. Koska toi WC-111, mikä on tuolla selkäpuolella, niin se on kyllä kuollut. Siellä on 4 tankkia kiinnossa, oikein vastaan yksi. Ja nyt GV-pantteja kanssa halusin lähteä pois täältä, mä olen valoissa. Jotenka sitten otetaan, mä en halua jättää pitkäksi aikaa. Just tämän takia. Ah, kato. Iisju. Kääntyykö tänne päin? Kääntyi. Ja otti osuman. Eli se on aina kiva, kun pääsee isua ampumaan. Okei, mitä näkyy? Menee toisella puolella. Menee toisella puolella. Ei. Sitä 83, millä halusta siitä lauka osumaan? Vähän pensattua 183, mä oon vansutti sille. Ja se on nähnyt, että mä oon jossain tässä, eli saattaa olla hyvinkin niin, niin täällä talojen joukossa. Ja sit vaan näyttää sen tykki tonne, se laukaisee kyllä jotain vilun kavan, mutta se saa tappaa kyllä niinku pikkutankit ihan ykkösellä, jos se vaan osuu. Toi tuolla, toi iso pää. Hyvä. Osuuko pikseli? Ei. Ei kasvalla mennyt läpi tosta kulmasta, mutta nyt mä oon valoissa. Nyt mä en tossa halua sit 183 kuulla. Siksi mä menin tähän suuntaan. Okei, tässä vaiheessa me ollaan menossa 13.90 tonne. Ei ku M, mikä Bulldogki, whatever. Ai, huono laukaus. Ne on puskemassa. Ja nyt niiden tiimi on jakantunut kahteen, tänne ja tänne. Mä en missään tapauksessa ollut lähteä tänne meidän suojaan menemään, hyökkäämään, vaan haetaan ekana nämä pois. Ai. Haetaan nämä ekana pois, sitten meillä on ylivoima uudestaan. Eli alueellinen ylivoima, ei kokonaisylivoima, vaan alueellinen ylivoima on se, mitä haetaan nyt tässä. Se on kylläkin mua päin, en tiedä miksi.
Meidän saada täältä selvää osumia. Noni, viis nepa. Armonaut penetrated. Ja lähemmäs. Eli unohdetaan nämä. Sieltä Proketto voi tietysti lähteä liikkumaan, mutta Scorpion ja MV tuskin lähtee. Ei osunut. Mun nää tarvii nää meidän etelän tankit tarvii apua. Eli siksi menemme tänne. Ja nyt niitä osalta on vähennettyä. Meillä on täällä vielä ihan hyviä hipareita. Lööve, sä oot kuollut. Sulle hipareita enää mua vastaan. Vaikka täällä onkin viisi nepa vielä, mutta mielellä otan niitä pois. Ja nyt on viisi nepa. No ei oo enää sitäkään. Okei, alueellinen ylivoima voitettu. Ja nyt me voidaan ihan rauhassa lähteä tuhoamaan näitä. Koko jengin voimalla. Scorpion on pitänyt niitä kiireisenä ja nyt on sitten meidän vuoro tulla tää kiesaamaan. Niillä on vaan edelleen 183, millä mä olen one-shotti. Proketto. Ootko tulossa haastaa? On. Toivottavasti silloin se pitkä lataus tai muuta lähemmään. Koska tässä vaiheessa sille käy huonosti. Se oletti, että me ei olla ilmeisesti tultu vielä täältä, mutta oltiin jonkun verran nopeampia. Niin on kaksi TD tänään jäljellä. Otetaan spottipuska. Voidaanko ampua? Voidaan. Ei tullut penetrationia. Ja silloin Proketto vastaan toi. Ja se on TD, mikä lataa jälkettävän pitkään, pystyn pyörittämään nyt, kun se on aukealla. Sen takia mä sanon chattiin, he's mine, hän on minun. Koska nyt sillä ei ole enää tässä vaiheessa oikeastaan mitään suojapaikkaa, mihin se pääsisi. Mä pääsen ihan rauhassa vetelemään sitä. Kato sille tracker, toi Proketto tracker sen. Au. Mutta tässä vaiheessa sille ei haittaa. Ehkä vähän turhalaakin siitä, niin se olisi kuollut kumminkin. Itse en osaa muodostella tuosta. Kun näkyy, että laitte onkin vieressä ja medio vieressä. Ja se on käytännössä kuollut. All right, eli 2500 tällä hetkellä damakee. Ja sitten spottia 1800, no melkein 1900. Skorpioni en tiedä. Kun niin, jos se tuossa meidän artilleryyn, nyt se on sen takia valoissa oli hetki. Hipari, okei. Eli nyt pistettiin high explosive putkeen, koska se on Skorpion tai RHM, sama asia. Ja nyt jos olisi yhtään fiksumpi, mä odottaisin ton Proketon mukaan tähän niin, hyökkäykseen. Katsotaan se nyt sitten AP-seräällä. Kumpi lataa nopeammin? Minä otaisin nopeammin, mutta 2300 spottia ja 2800 damakea. Hyvä ottelu. Ja kiitos voitosta sanoin tiimille. Vaikka tästä tietysti jonkun verran oli munkin minunkin ansiota kyllä tässä ottelussa, mutta oikeastaan fiksuin veto oli se, että me unohdettiin täysin se, niiden pohjoisen osat ja lähdettiin uudistaa niiden puskuosa. Scorpionin vetää kanssa olemaan ihan hyvät expat tästä ottelusta. Koska on viimeisenä hengissä. Ja jäi henki. Mutta ei se hyvin rahaa ottanut, koska se veti AP-serään.
Näin. Seuraava. Jees, eli Fisherman Bay. Katsotaan, tuleeko sitten samanlaista efektiä kuin Microwaveilla. Eli Michael Bay Transformers, you know. Odotan sitä Bumblebee-elokuvaa kyllä. Ja Transformers 1 oli loistava, mutta sitten ne, vaikka katsoo kuinka panin silmin, niin muut ei kyllä niin kuin, ei. No, anyway, takaisin tähän näin. Eli, kymppitöin ottelu ja sitten 2500 pitäisi tehdä damakea, 2000 pitäisi tehdä damakea ja 2500 pitäisi otolta. Okei. Ja muistinkäyttö lukenut on sama. Yksi aitin löi kummallakin puolella ja kuten näkyy, niin keskelle. Täällä on itse vihoispuolella hemmetin puska, missä näkee tämän alueen ja sinne voi tulittaa hyvin suojasta. Eli siinä on sellainen, että noja meni tohon. Mitäs mä näkisin tästä? En viitti ampua, koska tulen valoihin. Minut nähdään. Hei. Ai niin, mulla oli ihan explosive. Joo, ei vastaa. Ja sitten niin suojaa kuin vaan ikinä päästään. Okei, voidaan ampua toisen kerran, koska se on tykkitoni jonnekin ihan muualle. Au. Mistä mä ootin osunut? Konkurilta. Aika kova damage siinä. Jaha. Skoodaan osumaan. Nyt jos... Se on aina ampui mun takaa, niin noita pois, niin ei pysty... Tulisi vähän lisää spottia. Sen pitäisi kuolla. Kuolen nyt. Kiitos. Tää ei ole se kaikista turvallisin paikka, mutta... Aha, se oli jostain spottia. Joo. Mitä näkyy? Ja ei lähdetä kyllä lisäämään eteenpäin. Eli pysytään nyt tässä. Mikä siellä on? Viisnipa. 7-5. Mitä sä siinä teet? No voisin tietysti olla, ei siinä mitään. Enkö mä tulis valoihin tosta? Silloin sokee miehistä. Onko se, siis tässä vaiheessa yleensä odottaa, että on lamput ja on jonkun verran skillia miestöllä, kun ollaan näin korkeassa tierissä. Mut ilmeisesti tällä ei iso pää. Toi vaan sattuu, jos toi osuu. Mut tolle ei vitti paljon lukkeleita heitellä, koska se latausaika on niin hirveä, mun tietääkseni. En nyt ihan varma siitä on sitten kyllä, mutta joka tapauksessa. Missä se E75 on? Ja mä en todellakaan ampunut puskeen takaa, eli mun pitäisi kyllä olla ihan siis täysin näkyvissä, ja toi E75 ei silti nähnyt mua. Sitten sillä on jotain laitteita rikki tai jotain muuta, eikä se vitti korjata niitä. Tykkä toinen sivusta, ei ehti kääntää pois. 1, 2. En tullut valoihin. Kyllä on ihme. Tätä jos joku haluaa vaikka ampua sitä. Ei, en ole vieläkään paloissa. Jos ei muuta, niin pidetään sitä teloissa. Oi!
E4 saada vielä ampu toisen käynnä, kun muu tappaa. Siellä. No, ei se mitään. Enkä tullut tostakaan valoihin. Mulla on tästä tietysti skamoskilli, mutta mulla ei ole mitään niin verkkoa tai muuta tyylistä. Käännä pyykki toinen, kiitos. No se näki mut. Eli jos katsoo, niin E50 näki mut täältä. Mutta E75 enemmän tästä. En viitti pöyttää pusikon läpi. Viisnäpaki on ihan vieressä. Eli vielä ei voida lähteä mihinkään hyökkäykseen. Iso pää. Joo. Älä please katso se tänne. Jos se vetää lukkeen, niin voi sattua. Ja heti pois. Koska mä en todellakaan halua, että ampumaan. Enää valoissa. Lasketaan 10. Nyt ei enää kyllä iskeä tonne. Taas lähtikin liikkumaan. Se lähti liikkumaan, niin ei tarvitse enää muuta. Mä oon ollut koko pelin oikeastaan samassa kohdassa. Okei, se menee tuolla. Hei, E75. Nyt mä pääsen kyljestäkään läpi. Nyt mä tulin valoihin. Ei ihme, se on se 5 napa. Tuliko mun spotti? Ei ollut, voi hallinnan paikka. Laukaus, testaan tuleeko valoihin. En tullut. Hyvä. Hyvä. Eli 2500 damakea on, 2000 spottia on. Ei, damakea ei vielä ole. Eli vielä ei voida lähteä yltiöpäiseen hyökkäykseen. Armored Penetrator, saadaanko vielä toisen kerran apua? Noin, nyt on se 2500 damage. Au! E75. Millä se ampuu? Paljon se on damage. Kaksi critical modulia. No niin, nyt löytyi kohta, mistä mä saan sit läpi. Joo, 2800 damakea, 2600 spottia ja se on siinä, toi platuna-missio. Jotenka mä voin lähteä hakemaan ton viisnepan pois ja sitten tosiaankin ton E75. Ai hitto, ei mennyt läpi. Asuanko? No. Sen siitä saa sitten, kun lähtee liikkeelle ja lähtee yhtä hyökkäämään. Ja sitten ihan tiedoksi, että tämä missio ihan ei mennyt läpi, koska se on Enable your allies to KOS 2500 HP of Damage ja KOS 2000 HP of Damage, vaikka se lukee siinä, se pitää olla spottia. Siinä ei saa olla ammuttuna yötitela, että siitä saisi sen. Eli tää ei mennyt läpi toi tehtävä. Haivin paikka kyllä, mutta siis niin kun mä katson tuolta jälkeenpäin, niin mulla oli melkein tonni telalla jöitin ammuttua ja spottia oli vaan se joku 1500 vähän päälle, mikä ei riittänyt mihinkään. Eli se on se, minkä takia se ei mennyt läpi.
Ja mä luulen, että se on läpi, sen takia mä lähdin lisäämään. Muutama se mä oon vielä aloittanut hetken aikaa. No, minkäs teet? Ja sitten toi mun lisäys oli senkin takia tyhmä, että mulla vaan yksinkertaisesti loppu hirmut. Eli mä en enää jaksanut olla tossa. Ois pitänyt katsoa tää tilanne, että se on 10-10. Että mun ei kannata tehdä mitään oikeastaan sitä tyhmää vetoa. Vaan mun olisi kannattanut oikeasti pelata siinä vaiheessa vielä fiksusti. Ottaa ne spotit pois ja sitten vastaan lähtee eteenpäin. Pistäisi vähän speedia. Tässä tilanteessa esimerkiksi toi 50 P on tosi huonossa paikassa, koska niiden aiti pystyy ampumaan. Meidän aiti ei pysty ampumaan tuonne maussia. Meidän aiteille yritti auttaa. Nonni. Niiden aiti löy pystyy ampumaan. Pattoni. Ja tässä vaiheessa mä sitten lopetin kattomisen. Hävittiin tämä. Jos voin olla ehkä voittaisi vielä, että olisi mainostin tuo tyhmä veto tuohon. Ja silloin mä olisin ehkä sanonut sen vielä sen ajalta. Missä nyt läpi? Joo. Idiotti olin, mutta hyvä ottelu. Hyvää iltaa. Ja Appe. Ja hyvä matchmaking. Ja tässä mä sanoin tuonne chattiin, että mä kurkkaan tänne. Mutta en jää sinne. Se on se idea. Eli en aio mennä sinne suoraan. Ihan hyppy. Taas mulla on high explosion putkessa. Katsotaan, saanko tästä jotakin tanassa otettua pois. Koska siellä takana on todennäköisesti joku iso. No, hajoukin meni sinne. Joo. Nykyään mä en enää tuonne keskelle lähde. Koska siinä käy yleisesti ottaa huonosti. Sitten saa hyöpäisesti loppujen lopuksi aikaa. Jotenka, ja LUYT ampuu sitä välikästä, mutta tällä kertaa se oli mun kuulla, mikä oli parempi. Eli se kuittaa vieläkin sitä välikköä. Ja siellä on Pantra. Mikä on Pantra? Bändi? Kai. Minä en tiedä. Nyt kun mä tiedän, että se LUYT kuittaa siellä. Ei vielä. Voi polosta, sä oot yhtä kuin kuollut. Meillä on Proketto RHM ampumassa. Kumpikaan tappanut sua. No, ei vaan mitään. 35 spottia tuosta, vau. Ja nyt kun se on RO kattomassa siitä, saattaa olla vieläkin, niin näytän sillä vain tykkitoinen. No. Joo, kyllästyttää. Kyttää sitten yhtä välikköä siitä. Nyt se pois siitä. Vau. Mehän tohon me. Tuleeko takaisin? Meinaatko mennä sieltä läpi? Vieläkö? Me raitikyytti ampuu sit välikästä. Meillä on tuolla alkaa olla ongelmaa. Koska niiden raiti todennäköisesti pystyy ampumaan tänne. Eli siellä käy kohta pahoja asioita. 2-1. RU. Sinne meni. Tuliko olihan, mutta ottakaa valoisi tuossa vaiheessa. Mutta meillä pitää toi meidän pohjoisessa. Okei, hyvä. Ja meillä on keskustassa vain minä ja Leopardi. Mä hirveästi täältä voisi lähteä pois. Ja vaan sen takia, koska muuten silloin meillä on yksi alue auki. Eli mä yksinkertaisesti lähden vaan katsomaan, mitä mä saan, kun mä sitä näkyviin täältä, niin se ei pääse flänkkäämään tai muuta.
tai valottamaan meidän tiimiä tuolta artilleille tai muille, jotka saattaa olla takana. Sen takia mä täällä juuri. Aha! Tuolta pääs Leopardin kanssa. Ja mikä sinä olet? T49. Ja se meni keskelle. T49 ei tälle tankille niin pelattava kuin esimerkiksi VZ-talle 9 tai sitten tolle saksalaiselle, koska niistä ton kuulemini läpi tarkoittaa sitä, että se tulee tekemään 900 pojoa tai 1000 pojoa. Mutta tästä se hoivoiminen antaa sulle. Nyt meillä on ongelma. Eli meillä vuotaa 89 linja tai 0 linja. Olisiko me toi pois? Ei. Meillä on myös hyökkäys tuolla eteenpäin. Eli nyt Indiani, meinaatko mennä sitä välistä? Kyllä meinaa. Te ette saa mitään aloua meinaa tehdä mulle tai yrittää. Eli noin, kiitos. Mulle ei tullut spotteja siitä, nyt on blokketta näkee tonne. Eli mä oon periaatteessa vähän turhaan tässä. Mut sitten toi yksi osuus meidän pitäisi, onko se 49 vielä täällä olo? Ja sille ei ole näin hipaa, että mä voin käydä tappaa se. Mä oon vielä täydessä hipaleissa, mikä on ihmeellistä. Hei! Hei hei! Oi oi! Ui ui! Stuttwagon ja VZ 11111. Niin, että nyt tekee aika paha. Oi! Siellä on 28 prototyyppi. Ja siellä on Jack Tiger. Mutta toi... Enkä mä huomannut tuota plottia. Voi pilviä! Mä olisin voinut ihan hyvin mennä tuonne toiselle puolelle ampumaan. Nyt minimap awareness kyllä petti ihan pahan kerran, koska mä olisin päässyt ampumaan ihan hyvin sitä kylkkiä tuossa. Ainakin kaksi laukausta. Ja se olisi tehnyt hyvää. Se kaksi laukausta. Nyt se pääsee hulldowniin tohon ja mihin aitikaan niin kovin hyvin sitä pystyy ampumaan, koska se on niin lähellä. Aivan liian myöhään ollut, niin kun tajusin tämän tilanteen. Siinä oli niin kun... tähän mennessä tämän pelin mun suuri virhe ainakin. Koska mä aikaisin tänään näin voinut tuli tästä vaikka kuinka monta kertaa. Ainakin kaksi. Tällä tuli nopeudella. Joo, siellä se on. Ja nyt on myös Leopardi tuossa. Eli ne on tulossa tosta läpi, tämä aika harvinaista. Että nyt kohtaan, mistä pääsin ampumaan tuota. Taas noin pois tuosta tieltä. Peuta, no ei peuta. Se Leopardi on tulossa tuosta. Olen valoissa. Sen siluettia pääsee ampumaan. Ja toinen, niin saadaan se pois. Noin. Ja sitten pääsee ampumaan Leopardin vesikä. Nyt ollaan valoissa. Aha, siellä on vielä yksi tollanen. Mut se ei tullut. Eli nyt mulla on niinku minimapissa, mä huomasin, mutta äsken ei. Mikä on tosi huono juttu, että se kaksi kohti jäi näkemättä. 4-4 mä näen sieltä. Mä käyn katsoa täältä. Nyt mä en näe mitään. Okei. Selvä. Eli, kato. 4-4 ampui VZ-111. Hyvä. Ja sitten löytän katto mitä. Mitä mä saisin täältä näkyvää? Laukaisu, eli ton tarkoitus oli enemmän, ei ampu, no okei, blindi myös sinne, mutta se, että tuuks mä valoihin, kun mä ampun tuosta. Ja heti suojaa sinne. En tuu. Eli silloin ei kato puskista tuosta tähän suuntaan.
Se oli niinku siis se idea, mikä tämmöisen laukauksen ketäsi. Okei, nyt me ollaan myös kaikki eteenpäin. Ai se Strutzwagen on vieläkin tuolla. Otas vaan vauhtia tähän Strutzwageni. Mä oon valoissa. 4-4 lähtee kiertämään. Ja sitten lähdetään itse keitenemään. Jack, Taika ja STRV. Niin ja sitten niitä aletti tietysti vielä. Valoissa. Eli yritän ajaa tänne suojaan. Missä se on? No voi, se edelleen kyttäs tuolla. Siis se vaan... Ja tossa vielä niinku takana. Odotti, että niinku joku tulee. Okei, sitten tossa on noin kivet. Ottaa niistä suojaa. Tää on aika yleinen saa suojauskohta niinku itselle. Ja sit katsotaan tulemaan valoihin. Kyllä. Ja valoissa, no missä se niiden STRV on? Tulessa. Nyt hajos kaikki. Tulee kun mentiin, niin se ehti tikkaamaan kerran, niin se ilmeisesti ehtii automaattisammuttimallakin. Mutta aika nopea, tuosta hiilulastaan painaa tuota nappia, se sammuu. Ja tossa mulle meni kaikki rikki tossa kyllä. Aika iso tulipalo. 155 yksi tikki. No joo. Mä en voi niin tästä piikata ennen kuin toi tulee. No niin, nyt. Se vaat mulla on ammarikki. 4-4 menee pyörittämään sitä. Hyvä. Ja silloin mun on mentävä auttamaan. Eli nyt ne pyörii siellä ympyrää. Ja toi, mä yritän päästä sinne auttamaan. Koska miksei? 4-4 hoisi. Sörkeleistä on pelannut pilun hyvin, koska se tappaa ainakin sen veitsit 1-1-1-1-4 ja sitten ja sitten ladataan ikuisuus, eli ammanen klikki. Tällainen ottelu ja 4-4 pelas kans hyvin. Ja ajatellaan jotenkin hyvää jälkeen. Noni. Se oli siinä. Tää on vihdoinkin läpittä. Pasun puuttuu. 1 500 000. Hei. Hyvä. 1809 214. Selvä. Ja ensimmäinen laittankki, mitä mulla tulee olemaan, missä se on? Tuolla. No niin. Mulla on vähän enemmänkin näitä. No joo. Toi. Ja toi. Akselit päälle.
Kiitos. Ja täältä sitten retraini tälle tankille. Noni. Sitten katsotaan tästä näin ohi mennään. Toi. Ja sitten koska ollaan kymppitiellä, niin se on toi. Toi. Tänne toi, vaikka jota toi. Kymppitieli, näin. Accept, ok. Sitten, itse asiassa ei vielä tätä, vaan ekana nämä. Koetit optiksi. Stabileittyt olisi ihan jees, mutta täällä on aika hyvin muutenkin se. Pitääkö laittaa ventit? Noin. Ja sitten vielä maalataan tää. Eli extraiolista otetaan täältä. Preset styles. Okei. Eli ei, no mä teen tästä jonkunnäköisen, mutta tässä se on uusi kymppitielin tankki. Kansilla. Kymppitielin tankki ja sitten tehdään tästä vielä tyylikkään näköinen. Eli ei tehty, kun service ekonista ja sitten. Sitten vehicles, missä se nyt olikaan, T54LV, tossa on statistiikat siitä, 266 ottelua, että saatiin läpitte. Kato, ei yhtään Top Gunia. Joo, eli tollanen ja sitten tässä on tää uusi. Uhuu. Joo. Ja tästäkin varmaan tulee ehkä yksi tai kaksi peliä, mutta ei varmaan tähän videoon. En tiedä. Mut joo. Pisees. 60. Ensimmäinen kymppi teidän laittiin.